ja huomenta täältä Jaamista. Lähden tästä kävellä lenkkaamaan tuonne rantahan päin ja esittelen nyt ensiksi tämän väylän tästä. Siinä on tuo kauppa tuossa keskellä ja sitten siinä toisella puolella myydään ruokaa ja sitten vielä tännepänäkin myydään ruokaa. Mutta tuota niin, kunhan saavat putiikit auki. Siinä on sitä loistavaa friteerattua mustekalaa ja katkarapua. Tänne tuosta hakee sitten tullessani pikkusen haukattavaa. Oli tosi hyvä. Ja nämähän ei kukkaroa kuluta juurikaan nämä ruokapaikat. Tässä on niinku jännä tämä soi viitonen. Tää laillansa jakautuu kahteen osaan. Siinä on muuten Aasia-hotelli, joka vissisti ihan viiden tähden hotelli pitäisi olla. Mä käytin joskus siellä uima-altaalla tuolla ylhäällä. Ja tässä näitä on sitten, siinäkin on varmaan vuokrattavana tuo ja myytävänä. Aika paljon täällä on sellaisia, jotka tuota niin, vuokraa näitä omistamiaan. Tuokin meidän vuokraama talo, niin se on jotain vähän päälle 40 000 euroa maksaisi. Elikkä oliko se nyt 1,5 miljoonaa vatia. Että eihän se nyt hirmu kallis oo. Me maksetaan siitä 4,000 vatia kuukausivuokraa ja sitten vesisähkö ja tuo wifi päälle, eli se tulee kokonaisuudessaan semmoinen 5 000 se kuukausi. Ettei kallista loma-alua niin sanotusti. Tässä sitten näillä kujusilla, niin nuo rantapaikkojen pitäjät pitää tätä kuljetuskalustoansa. Ne näillä kuskaa ne tuolit ja pöydät, varjot sun muut sitten aina pois. Ja nythän se oikeastaan pitäisi olla sesonki, mutta tuota, ei täällä kauheasti porukkaa enää. Tosiaan sitten ei tuonne tarvitse paljon mitään maksaa, kun istahtaa tuonne ja sitten rupeaa niitä kauppiaita tulemaan. Meinaan köpötellä tuonne Seiskahan nyt ensiksi. Tämä oli tosiaan tämä kujunen pistetty kettingillä kiinni, eli mä joudun pikkuisen kiertämään. Ja täällä vasta näitä kyytipaikkoja laitetaan kuntoon. Ja tässä mä eilen kävinkin kuvaamassa tässä, kun on vielä posti. Tässä on sellaisia paikkoja, johon me on oltu useinkin. Muistaakseni ei tässä ollut resorttia, mutta tuossa seuraavassa Cha In, siinä ainakin on oltu. Ja sitten tuossa Beachfrontissa, silloin kun se oli jonkun toisen nimi. Mutta ei täällä, nyt on lauantai, aamupäivä. Ei täällä kauheasti ole niinku paikallisia viikonlopun viettäjiä. Yleensä tämä ranta on täys autoja ja linja-autoja, mutta ei tässä näynyt juuri ketään. Seiska on tuossa tuon Beachfrontin jälkeen. Tässä ainakin on oltu.
tässä Zhangjiangissa ehkä viimeksi. Tää oli ihan kans ihan ok paikka. Joo. Tää on vähän muuttunut tämä paikka siitä viimeaikaisesta. Mutta tässäkin oli ihan mukavat ja aika edulliset huoneet. Tätä ovat siivonneet kovasti. Tässä oli sellainen terassiravintolan teelmä tässä vieressä ja se on purettu pois. Ja niin se on nyt tosiaan se Aasia-hotelli tuossa sitten. All right, mutta mä päätän täältä tähän ja menen Seiskaan katsomaan, minkälainen valikoima siellä on.